Jees, lähetään sitkulle jatkaa. Kuule vaan sit. Joko tästä tulee. Ja puuttuis finiittos tästä hommasta. It's fun to make music. Mitäs tässä tapahtuu? Annetaanko tossa sampleri? Mitä tää tekee? Oi, liivut täysin. On kyllä, pelasin cyberpankkia tänään. Nyt tulee vähän kyllä mieleen voimakkaasti. Okei. Mitä meidän pitää sitten tehdä? Tekse. Ai. Tässä turkissa saattaa laittaa kaikki. Täh. Nyt se pelistä puuttuu. Ja vielä siitä puuttuu jätu. All right. Koska sulla on isoimmat kädet ja pisin naama. Oho, your time to shine. Oho. Ai, sinun pitää siirtää. Joo. No, mitä sitten? I've got you covered, Cody! Keep going! Okei. We're making progress! Oho. Pikkusen liikkuu nimittäin sutjakasta tämä paken lamppu. Tosi helppo ohjata silleen smoothisti. Oho, jätkä kuolee ihan just. Pitäis mulla päätä ton? Ehkä. NYT ei vielä. Itse jos sun pitää lähteä oikeesti alusta, jos sä kuolit. Meneekö se nyt samaa vaatia, jos mä vaan juoksen eteenpäin? Ei todellakaan mene. Mutta mene vaan. Mene vaan, minä seuraan sinua, se on helpompi silleen. Oho, okei, okay. Ja sitten hiirellä jotakin. Ja tää hiirellä liikkuu vielä paljon hitaammin, mutta ei kannustaa DP hit, ei kun mikä se oli. Pitääks osaa tähän kohdalle? Vaan tästä istuu. Ootas nyt. Oho. Ei vissiin tässä. Oho. Oho. Nyt. Okei. Okei. Jees. Lääkoske hiireen. Siisti vähän pustutolkkia painella samaan aikaan, ei olla liikuttamatta tätä. Noniin. Ja tässä mitten mä otan sen pois. Ja sitten mitä? Nyt lähdet. Oho!
Oho. Olisiko siinä pitänyt tehdä jotain muuta? Ei varmaan, no niin. Juokse vaan, No niin, stop. Stop tykkänään. Ai se ei mene tuonne. No, mut kun se ei... Mun pitää varmaan ensin tehdä näin. Kun tää ei tää punainen lampu liiku tuonne vasemmalle. Onko sinä nyt niinku valo itessään, jos mä menen pois? Ei. No. Mitäs tää nyt tehdään sitten? Mitäs sä menet pois? Meneekö se heti pois päältä tai? Eikö se pysyy päällä? Noni, aivan. Ei pysy kovin kauan, jota se menee toi viimeinen. Aivan, noni. Mun pitää mennä tohon ja sit sun pitää mennä nopeasti sillä toisella tänne. No niin, mene siihen metri eteenpäin yte nyt. Ja sitten hyppäät ja liikut. No niin, ota paikka hetkeksi. No niin, jes. Nyt mennään. No niin. Ja hypp. Jop. Seuraava. Nyt. Hyvä. Pistä valot päälle äkkiä. My amazing coaching has made you into a stronger team, my friend. You have earned the life. Oh shoot. Yes. Nytkö alkaa megalomaanisen mahtava show. Katoo, mellakka-aidat tulee ja PA:t on siinä ja valot on siinä ja... Yleisö. Like musicians and stuff, remember? Ha! Thank you, Cody! That's what's missing, musicians! Now, yeah, go and find an orchestra! Nonne. Can you not encourage him, please? Okay, okay. If you sing. Ei tää akale orkestri. Huuh, tuntuu hyvältä, kun ei tarvii koittaa kahdella kerralla. Ui, shakkia, en ole koskaan osannut pelaa mode. Long game, infinite game, quick game. Otetaan quick game. Nyt tulee nimittäin pataan meikäläisille. Knock out the other place king to win the game. No niin. Ei mitään oikeesti pelata. Hitto kun ei siinä Queen's Gambitissa huippu Netflixerissä näyttänyt, että miten tää oikeesti pitää pelata. Mitä se? Mä en osaa pelata shakkia, en yhtä. En yhtä. Mä en tiedä, kuka on kuningas. Se on jompikumpi noista isoista. Jompikumpi. Ei, tapana päälle. Tuosta. Nyt kuulee kiiman jätkä äänessä, kun jätkä on pelannut shakkia elämässä, se minä en ole pelannut koskaan. Mäkin tekee niin yllättäviä ratkaisuja, että ei ole koskaan nähnyt nää yllättäviä ratkaisuja. Täällä enemmän kiimaa tuossa sun selittelyssä, jos sä hävii. Minä en tiedä yhtä. Minä kättää osaa pelaa. No oot sinä nyt joskus pelannut shakkiä, minä en pelannut koskaan. Oi, mulla on kaksi tämmöistä. Okei. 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 Tää on niinku quick game. En minä siellä. Mene sinä sinne. Tässä menee oikeesti ikää ja terveesti se hommassa. Ja kun me lopetetaan. Minä olen kyllä... Tää on siis vaan... Oota minä... Tuo on kun ihmisenä käyjen tuu. Noni, se lähtee seuraavana tällä. Jos tää olisi oikeesti ollut joku super quick, niin sitten tää olisi ollut hauska, mutta en mä nyt rupea pitkittämään tätä hommaa, kun mulla on mitään hajua, mitä mä oon tekemässä. Helpoin tapa varmaan, että olisi päästä pois, kun jätkä syö
perus Soul tulee mäken tyypit. Onks tää kuningatar? Ui, sehän voi liikkua vaikka kuinka paljon. Hei, nyt mä käytän sitä yhden asian, että tiedänkö, onks tää silleen, että tää voi liikkua niinku... Joo, se menee silleen vinoittamaan, sä saat syötyä sen yhden. Oi! Yes, that'll do. That'll do. I'm impressed by myself. Antaako se sun liikkua sen? Ai tuolla. Antaa, se käsi tuolla liikkuu. Miksi tämä ei voi syödä tuota? Se moukka syö vinoutta. Mikä moukka? Mikä tämä oli moukka vai sotilas? Sotilasta minä olen kuullut. Moukka. Come on, stop trying to hit me and hit me. Tämä voi syödä tuota. Miksi et sä vois syödä tätä kuningasta? Ei sulla linjalla. Ai joo. Menepäs tämä nyt vaikeet. Se pystyy. Ei sekään ole linjalla. Voi nyt Jumas Fiedersonssoni. Mät siihen. Jees, nyt se näyttää. Aiku perskele. Miksi se, nyt se ei anna mun mennä tohon, koska se näyttää, että tuo on tuo kuningatar tulee jotenkin liikas. Jaa niin, sitä myös. Ei voi tahallaan mennä syötiksi. Kiinnostavin ja kuumottavin ja intensiivisin shakkipeli in the history of video games. Aika on ne shakkiammattilaiset tälle. Ihan varmasti. Aivan varmasti. Kato, kun mä tuun tältä. Pitäisikö mä ikinkin tulla kuninkana? No pitäis. Onko päästä? Ai niin, niin tuo on niinku kokonaisaika, mitä on käytettävissä. Antaako se nyt syödä tuo hevos? Ei. Ei. Tommas on syöttä. Sehän on minun kallikko varmaan tuosta. Ei. Otetaanko shakki? Ei mulla mitään hajua, miten se, mitä se on. Kori. Oliko se shakki Mattis? No. Joo. Miten? Siis kun kuningas on vaarassa, kun mä toin tuon tuohon. Sitten sulla ei ollut mitään paikkaa, että se mihinkä liikkua turva kuningas. Ai niin, niin, että se olisi niinku ollut se olisi, niinku done deal. Se. Niin just. Check, check. Rock and roll. Eikä pärättää rumpua sen vuoron kunniaksi. No. Mikäs tuolla on? Mene sinne loukkuun. Räätäpä sitä voiton kunnia. Lähetään jonnekin... Mitä me lähetään? Taivaasta etsimään kuoromailin. Let's try them out. All this stuff brings back some good memories. Tämä basso on hyvä. Hey, is that your old piano? Yeah. Let's see if it's still in tune. Ui, voiko soittaa tämmösiä laseja täällä? Nyt mä soittaa se ukko nuohon. Pitäis muistaa näin, mitä ukko noin soittaa. Aika tää olikin flyygelinenkin.
Oho, mäkä tippuu jonnekin. Mä tuun kanssa. Ui, kato kun mä huuan tänne. Testellään huudot. Mitähän se teki? Pitäis mun käyttää sille? Eikö sä voit, joo. Eikä ku sinun. Onks tuo minun merkki? Oh. Onks tää nyt niinku... Noni. Oh. Ampuuks sen loppuun? Todennäköisesti. Oh, se oli sun. Okei. Pääsinkö mä tän? Mitä nyt täällä jotain? Paska. Oho! Tää kun mä käy tuonne klikutin. Kato, mä tulin jonnekin takaisin tänne yli. Mun ei varmaan pian ole täällä. Se on tuttu tuon alakautta, sinne laskeutui tommonen systeemsi. Mihin laskeutui systeemsi? Sinne lokkaudun päin. Alright, alright, alright. Demoniset hanurit. Oho, oho! Mitä sä tapahtuu? Se tuhoaa meidän. Tai sä tulee noin. Oh shit, man. Hei, pystytkö mä kilvellä suojaan? Todennäköisesti. No niin. Seuraava. Mhm. No niin. Mä voin pitää tää koko ajan. No, kun mä oon sun eessä. Eikä sun pieni. Fuck. Tuo ihan motherfucker. Hyppäsi suoraan. Sitten tää rupee heittää niinku vähän haaste tähän hommaan. Ja testaa, että olemmeko me oikeasti nyt tiukka pakkipari vai emme. Kun no Interstellar tulee mieleen sitä musiikkia. En tiedä, en halua ottaa riski. Ei ehkä osu. Haitari on pitkin. Ei minä... Aha, mä hyppin vieläkin edes. Come on. No ei pysytte sitä kun... No. Pitääköhän minun varmaan huuella täällä. No ne. Anna paukkua vaan. No varmaan pysy. Ai nyt pysy. No, se lähtikin siihen. No nyt on eeppiset meiningit, voi vitsi mä sanon. Okei. Kuoro täältä ja main vokaalista helvetistä sitten. Yeah, but where's the orchestra? Hello? Anybody there? They must have gone home for the day. Let's just cancel the whole thing. No, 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 May. You have to bring the orchestra to your concert. But they have been kidnapped. Look, over there. Look, look, look. Kidnapped by the devils. Me nyt käydään tässä muutamassa eri paikassa. Ai et. Right, huh?
Exactly. But now you have to go and save the orchestra. Go? How? We can't walk on clouds. Aha! Yeah. Now you can. Go. Yes. 3, 2, 1. Come on. Hey, Whoa, I'm flying like an angel in heaven. Oh, the musical notes. Could I catch them all? Täällä on jotain lintuja. Oho, mä tuhos jonkun taivaan vuohen täällä. Ilmestyykö näitä lisää vai? Ei. Mä eikä portti oo heitä. Ui, täällä pääsee tänne rummun sisälle. Mikä heittu täällä? Täällä pääsee jonnekin syviin vesiin uiskentelemaan henkisesti. Deep waters. Vieläkö niitä on paljon jossa? Täällä on okay, joku ääni. Tää oli se, minkä just minä olisin. Noni. Demons. Or something else. The orchestra. Yeah, excuse me. Devils. Yeah. We're gonna need to borrow that orchestra that you got locked up in there. We will never let them out. Okay, that's annoying. Let's get those keys. Let's. Go devil. You're laughing. Eikö tää tuhota? Eikö nää tuhota kai? Ja tulee lentää tuonne pohjus. Vai oli se raaksi mua niinku. Onko se semmonen kili? Eikö tuo pelti? Eikö tämmönen nuottiavain? Eikö mikään tää? Ei se semmonen. Se seuraa täällä näitä demoneita. Mä käyn vaan huutamassa näille. Miks minä täällä alhaalla? Mulla on mukaan. Mitä muuta lähdet? Tänne vaan tuut lukoon luoksi. Kuulet sä tämmösen omituisen naputuksen nyt silloin? Kuulin. Yksi osa orkesteria, Dan. Golden Cable Master. Mitä? Tai kuka on Cable Master? Cable Master. Tästä kapelimestari. Cable Master, että kuka kapelimestari? Piuhan vetäjä. Mikä tuolla on? Mikä tää on? Katsoinko se kertoo mulle mun tulevaisuudesta kaiken? Lightnings. Salamais. Noin. Sit kun johdat ennustuksesta, niin tuu tänne. Tätä ei oo kaveille vissiin tehty, tätä lentämistä. Ainakaan tolleen kovin pitkän kaavan mukaan. Onkohan sinne Cable Maestro? We'll never find them. Oh, yes, we will. Sorry, Cloud. My bad. No, wait. Look. They're hidden in the fog. You will never
get the keys. Aivan varma. Oh yeah? Just laugh it up, crazy devils. Cause we're about to bring it. Jätkä tuo niille asioita. Hyvä, bring it, bring it. Aivan syvää. No, näkö peksää näitä pilviä. Pitääkö nää suututtaa nää pilvet? Pitää vissi. Mulle maas. Niin rupee sataamaan sitten niin. Niin itkemään. Oho! Sieltä tulee. Demons! Okay. Täältä puto toimusta. Pikkuks nää pilvi? Niin, kyllä ne ainakin kun niitä... Niille huutaa täällä. Oho! En jäänytkään. Mulla oli teidän jumi jo jonnekin. Liikuttaa tuon johonkin vähän tuonne, mutta sitä tarvittu peli. Mitä? Nää pysty liikkumaan. Onko nyt? Meni jo yli. Missä se nappi on? Se on just tuolla alla niin. Persus, menikö se yli siitä? Tää? Tossa se on se nappi, mutta ei se paina. Joko nyt? Nyt kun mä huuan kerran, niin se lähtee. Kyllähän se nyt näkyy siinä. Yes. Mä päästän niitä karkuun. Amin. Nyt. Eikö siellä oli koko bändi? Cable Maester. Tuossa nää se on Cable Maester. Cable Maester. Ei oo kyllä rehellisesti sanottua mitään. No, kato, me ollaan Cable Maester. Äs. It's pretty impressive, right? I've never sung with a group as big as this before. Don't worry, it'll be fine. No. It will not be fine. It will be fantastico! Yeah! Yeah! Lovely! Missä tuplapasaari? Tuplapasaari. Oh, no. Not an audience. Hiya! Do you want the last therapist or not? Hey, that's blackmail. No! It's therapy. Now go and get an audience. You got it, book. Yeah! So, are you two a team now? Yes, we are, as a matter of fact. Now let's get that audience. Oh. Get on by this. Tästä tulee cliffhangeri tähän. Seuraavassa osassa. Loppu läheneen, I can feel it, man. Come on. Rock.